Tämä voi mennä ainoastaan hyvin. No niin. Saataiskohan me tota noin niin tästä generaattori. Cannibalistic behavior is very common among crawlers. Joo. Aa, okei, okay. niin ne viholliset syö siis toisiansa. Joo. Jos tappaa yhden, niin sit se saattaa pitää näitä muita loitolla, kun ne rupeaa syömään sitä. Joo. Tämmönen juttu, täällä on myös electrical discharge coil, mikä siinä dugongissa oli etukannella. Niin se sähköistää tämän veden ympärillä. Ja se on semmoinen ase, mitä me ei käytetty viimeksi. Jees. Ja ottakaa, tulkaas hakemaan täältä asekomerosta niin kuin itselle ne aseet. Jaa. Sitten kun ehditte. Lupaan, että mä en sulje teitä arestiin. Asekomero, oliko se täällä alempana? Se on komentosillalla. No, työharjoittelijat, työmies ja budde. Kaksi samaan aikaan samoja tikkaita. Hieno lakki päässä. Joo, kapteenin lakki. Joo, eli tässä on 4 kerrosta tässä sukellusveneessä. Ja tää, missä on komentosilta, on 3. kerros. Eli jos sovitaan niin, että jos mä sanon eka kerros, niin se on se, missä on pilssit. Ja tää on 3. kerros, ja torni on 4. sitten. Sanoppa suudestaan vielä siis. Olemme nyt 2. kerroksessa. Joo. Komentosilta on 3. ja pohja on 1. Ottakaa siitä itselleen. Joo, 3 kerrosta. 4. Torni on 4. Niin torni on 4. Ja jos mä sanon, että keula, niin se on oikee. Perä on vasen. Ja. Yes, sir. Ja mä voin vaikka sanoa keulasta alkaen, monesko huone on täynnä vettä. Kun mä huomasin viimeksi, että siellä itse asiassa tuli se hirviö, siellä tuli, täyttyi välittömästi toi etuhuone. Ja mun olisi pitänyt huomata se, mutta en huomannut. Oliko teillä nyt aseita varmasti mahdollisimman paljon? No itse asiassa mä aloin. Ottakaa itselleen hengitysmaskit kanssa sitten. Sitä ei kannata pistää vielä päähän, mut siis silleen, että... Joo. Niin kuin... Kuitenkin. Mä vilkasen aluksen rakenne. Joo, kannattaa katsoa se aluksen rakenne. Onks teillä... Miten teillä on noi asetukset, kun... Mä vähän jotain tuosta laitoin alas, kun välillä vähän rupee pätkimään toi kuva, mutta... Sulla on vähän ehkä tämmönen antiikkinen tää sun laitteessa. Sulla tarkoitetaan Lightning Resolutiota pikkasen pois. Joo. Mä en tiedä, ottaako se kauheasti, mutta... mä en ihan hirveästi näitä grafiikka-asetuksia tässä katsotaan. Mun ei ole tarvinnut. Mikä toi particle limit on? Se, että paljonko se peli piirtää partikkeleita, että jos sulla on huono näyttis, niin vedät sen vaan alas. Niin se ei näytä niin kivalta, mutta se ei myöskään tapa sun konetta, kun alkaa olla ruudulla paljon asioita. Joo. Kokeillaan tällaisella. Joo, siis mun korjausvälineet on. Lähdetään sitten liikkeelle, kun ootte valmiina. Oliks noihin aseisiin apuksia? Siis siellä samassa? Siellä oli jonkin verran, mutta ei ollut ihan liikaa. Joo. Mikä teillä on aseina? Sä ei tai ekstra apuksia vai? Eikö mä mietin, no siis mulla on revolveriin näitä se olevan 6. Joo. Ja se on niinku maksimi, mikä tehdään tuon homman. Ja sitten SMG:hen on 1 lipas. Mulla ei mitään hajua, että paljon tässä lipassa on vaatteja. Ja sit ton SMG:hen sais niinku vaikka 1 lippaa niinku tuohon inventoryyn.
jos tarvii sen vaihtaa. Koska mä muistan, että viime kerralla, kun mä ammuin SMG:llä, niin se meni aika nopeasti. Joo. No mutta tukaa komentosilalle sitten tykkimieheksi, kun olette valmiina. Joo. Ja niin, mä tarkistan vielä, missä ne sukellus vähän tutkin. Ne oli täällä, joo joo. Pystyyköhän... Miten, pitäisikö tämmönen sukelluspuku roudella vähän alemmas? Vai voiko tätä niinku lokkerista siirtää ihankin tommoseen ihan tavalliseen lokkeriin? Tuotaan sukelluspuku. Mä en tiedä, se riippuu ihan siitä, että... Enkin mä päittäisin. Ei, mutta... Niin, tässä onko tässä kolme tommosta pumppua? Joo, kolme vesisäiliöä. Tai siis... painolastitankkia. Joo. Eli tää pystyy aika hyvin niinku tasaamaan, mutta jos on kolme osastoa taas täynnä vettä, niin eihän tää liiku enää mihinkään. Jees, tykkitornin vaan, niin sitten aletaan, lähetään tykkään. Olemme tota... Täällä oli, okei, joo. Periskooppi, joo. Ja mä joudun ohjaamaan manuaalisesti. Niin on täällä perällä nää tykit vai hetkinen? Joo, mä oon ylemmäs. Tai tässä lähempänä keulaa. Eli se on entinen. Mä tulen vasemmalla. Joo, to. Olemme matkalla. Edessä alhaalla näyttää olevan noita... Tuossa on jotain pikkukaloja. Näyttää olevan harmi. Suoraan edes. Mä yritän sukeltaa, ampukaa. Joo. Okei, meillä on etukannella ilmeisesti jotain. Sano vaan sitten ohjeita, että jos... Mä oon sukeltamassa aika nopeasti. Se taisi jäädä perään, yrittää seurata meitä suoraan ylhäältä kello 1. Joo. Sitä. Jos mä pistän tän paikalleen, niin... Sitten tapellaan. Joo. Okei. Autopilotilla kello 1 edelleen lähestyy. Olemme paikallamme. Lähestyy. Kontakti. On keulassa. Mä en näe sinne, kun tässä on kuollut. Mä en pysty ampumaan. Mä pistin sähköä ulos. Kello 3. Meillä on kakkoskerros, ensimmäinen huone, pieni vuoto. Mä voin käydä joo, siellä. Joo. Kakkoskerros. Me varovasti. Ito. Joo, siellä on iso vuote ja todennäköisesti hirviö. Okei. Okay. Tänne näin. Onpas tää... Puvut päälle ja tota noin torjuntatehtävä molemmille. Yes. Yes. Kakkoskerros, eli tikkaa täällä. Okay. Joo. Tuva heni tänne. Joo, mä seuraan. No ilmeisesti tässä huoneessa. Alright. Mä valitsin. Oho! Okei. Okay. Se kuoli, se kuoli. Okei. Okay. Okay. Hetkinen, tota on. Tota noin, niin... Joo. Hyvä toimintaa. Hei, sulla on toi puu, niin haluut sä mennä tota... korjaan se? Joo, siellä on ekassa huoneessa runkovaurio. Näkyy punaisena vaurionäytössä. Mä voin mennä korjaan, kyllä. Päästetään tää vesi tänne. Okei, okay, joo. Joo. Pesää tota pois täältä, kun toi paine kuitenkin se... Joo, puku päälle, jos korjaa. Jes, sulla oli vaan sovi. Joo. Jes, hyvä. Joo. Mä menen korjaa. Jes. Hyvät hälytykset tästä tulee. Joo, täällä on nyt... Hei, tarkistas, Henri, toi akkujen tilanne. Onks meillä jerkkua akuissa? Lataako ne? No. Siis nuklear... Sä oot huonossa kunnossa muuten. Sua vuodat verta. Oho! Pysy paikalla. Ne on ollenkaan. Hemmetti. Mä en huomannut ollenkaan, että mä vuodan verta. Joo. No, ei mitään. Okei. Okay. Tarvitaan verta.
Kai se pääsi suoraan apasemaan. Henri, vai kumpi toi on teistä? Okei, Nikola oli vuotaa verta tossa komentosillalla. Joo, Nikola vuotaa se verta. Se vuotaa verta komentosillalla. Miksi matruusi menitte siihen kuomaan? tänne tarvittaisi verta ja tota noin niin erilaisia muita aineita. Pandakeiriitä. Henri hommaa jotain. Missä niitä muuta on siellä? No siis tässä on... Pudotaan noita... sukelluspullo. Joo. Vesiliuosta tarvittais liquid oksygeniittiä, plastisiiliä ja antibioottista liimaa. Missä on medikki juon? Täällä ei taida olla, katsotaan noista. Okay. Mä näen valon! Älä mene sinne valoon, se on juna. Hemmetti. Kuolin. Ai se kuoli. Voi pahus. Too slow to go. Mutta respax Nikolan siis 4 minuuttia. Joo. Joo, okei. Okay. Joo, viit. Koettakaa selviytyä siihen asti. Tuolla oli ainakin akkuja rikki takana tällä kannella. Joo. Sä voit alkaa niitä korjaamaan. Itsi. Matruusi. Miten olet... Nyt täytyy tälle ruumiille tehdä miten jotain. Mitä tälle kuolleelle alienelle muuten voi tehdä? Ne voi vaikka heittää ulos, niin kuin mä aion sulle nyt tehdä. Oi, pitää nähdä tää. Hetkinen, mistä mä näkeen sen mitenkään? Joo, näin. Niin. Tää pitää nähdä. Joo, turha sitä kato. Ruumiita siellä mätänee tota noin. No kun ei se on maksanut edes hautauskustannuksista, niin mitään niin. Ei yhtiö voi niinku... Törkeetä. Nyt se on tuolla takaruumassa. Kun Osama Bin Ladenit vaan ja merelle vaan sitten. Joo. Noin. Mitäs tässä muuten... onks tässä friendly player? Saattaa ollakin. Mä vien ton ruumiin ulos. Joo. Mä mietin sitä, voidaan että jos... käyttää sitä tota noin niin ihan tommosena syöttinä. Joo. Mä mietin sitä, että jos silleen, että jompikumpi, jos minä tai Nikola nää hoitelee joku alieni. Jompikumpi meistä on niinku edessä ja toinen takana, ja jos pystytäänkö me ampumaan sitä yhtä aikaa ilman, että me ampumaan toisiaan. Mut nyt mulla on pieni ongelma. Käys katsomassa kaikua, koska virtaus vei mut pois aluksen luota. Ai. I'm on it. Mun ruumis meni kauhealla vauhdilla ylös, sitten Ramikin seurasi, että mietin, että mihin sä... Täällä on joku hälytys, nyt me ilmeisesti törmättiin johonkin. Sun alapuolella on vettä. Tulvii tuolla vuotoja. Active Zone. Joo, ne rikkoo. Siellä on alieneita. Kannattaako sinne edes tulla? Active Zone toimii, mä en näe tutkaa ollenkaan. Joo. Okei, hienoa. Rikkoo toisessa. Koeta pärjäällä. Joo, mä yritän, mä hetkinen sukelluspukku oli tossa. Mä menen SMGn kanssa täällä. Joo, se on sinä menet vasemmalle vaan ja eiku joo, itse siihen joo. Siitä vaan. Mä näen valoa. Hyvä. Se on velossa. Joo, mä yritän, siis tää ei nyt tee mitään. Tossa on vielä yksi velossa. Tää mä yritän ampua ulkopuolelle. Sain lopettua. Mä en tiedä, onks toi yksi velossa vielä. Mä ammuin kannella yhden. Tähän oli melkein jopa suunniteltu. Just noin, hyvä, hyvin hoidettu. Juuri näin, loistavaa. Melkein sitten jopa toimi tää systeemi. Okei, mikä täällä on tilanne? Mä oon takaisin laivassa. Alimman ykköskerroksessa on vettä. Kakkoskerroksessa on vettä. Kakkoskerros on ihan vedessä. Joo. Reaktori on... Tai siis sähköt on pois. Ja enempää. Pahus, mä jätän aluksen hetkeksi aikaa, niin se on ihan soosina. Joo. Joo. Siis niin... Ja siis...
mä kerkesin korjaan kolme jakajaa ja keulassa. siinä oli mennyt tähän kuntoon. Keulassa on 2 tai 3 alienia tulee läpitte. Mikä kerros? Kakkoskerros. Okei. Okay. Mulla ei ihan, luote. Ihan niin kuin edessä. Granaatin heiti. Tykillä et varmaan pysty edes. No ehkä etutykkillä saattaa pystyä ylimmän, mutta en usko, että... Okei, granaatin heiti loppu. On mahdollista. Mä menen etsimään luoteja. Ai täällä tai... lääkkeet oli. Tonne, ei niin joo. Pystyt sä ramiaan vaan mulle ton ase... Joo, mä tarvin itsekin. Ne on kohta tota sit rami... Käyn vaihtaa sukelluspuolella sillä välin. Ja mitä kohta? Niin alle nyt tulee kohta tuosta keulasta läpi itse sitten. Eikö mulla on hattu? Joo. God. Täällä on. Joo. Tykillä saattaa ehkä saada ton yhden alenin kumpoisit tuotusta. Mutta... Joo. Kato mä... Aja he... Oh! Äidi! Mä synnyin veden alle! Synnyin, niin mä kuolin saman tien. Mä kato, kun siellä oli vettä, niin mä räjään. Joo, mä ammuin sen yhden rikki. Sen alieni. Mä räjään. Näinpä voi käydä joskus. Joo. Juu. Tää pois täältä. Joo. Täältä asekoneesta. Tuu nyt pois, siellä on vettä vaan. Okei, eli ne täytyy... Täytyis korjata ja käydä torjumassa ne alienit ja korjata. Sukeltelen täällä keulaa kohti. Toistappas vielä, missä on alienit. Ei täällä varmaan hirveesti ole. Mä en näe yhtään kuule. Okei. Joo, siis keula on puhdas. Sinne tapettiin se yksi ja mä ammuin ulkopuolelle yksi. Mut tänne tarvittais nyt ihan korjaus. Korjaaja hoitamaan hommaan. Saa. Tapas mulla loppuu happi. Joo, mä oisin kyllä siellä, mä vaan räjähdin tossa. Joo, se on yleinen ongelma tässä pelissä. Joo, tota reaktoria pitäis mennä nyt korjaamaan joo. Joo, se olisi ihan hyvä juttu. Ainoa vain mä... Mä en ikinä muista, missä se tönee. Mitä? Pääseekö ne edes keulasta läpi? Kun ne kestää niin kauhean kauan. No siis mä ammuin yhden ulkopuolella. Täällä on 3 vähintään. Neljä itse asiassa. 3 ainakin. Tykillä saat tosta päältä niinku 2. Nyt ei justiinsa. Okei. Joo, tää on juuri ja juuri riittää. Yksi tipahti. Ja toinen alkoi popsimaan sitä, niin mä ammuin sen. No niin. Sitten täällä on niin alempana keulassa on ainakin yksi. Joo, toi tarvii varmaan odottaa, että se tulee niinku tonne. Joo, jos se ei yletyttyykin tiedä, yletty, niin kannattaa vaan päättää sisälle. Ai niin joo, vois kokeilla tonne tappuun. Joo, mites sen reaktorin kanssa menee? Yritän etsiä sitä, mutta mä en muista niin, näin. No siis se on edelleenkin siellä takana alhaalla. Nyt löysin, joo. Mä yritin etsiä tota... Joo. Joo, en pysty vaikuttamaan. Paitsi että... Mä menen ulos hampumaan sen. Aika riski. No, liike. Ei tässä nyt oikeastaan muuta. Voidaan odottaa, että se järsii sen. Niin. Koska siis niin, sehän voi muuten järsiä sen koko aluksen keulan rikki ja me ei voida asioita. Joo, sitä se tekee. Kuvaa vauhtia. Siellä on, siellä näyttää olevan kyllä 2. Mulla on plasmaleikkuri. Joo, ihan kohta edes. Joo. Reaktori on käynnissä. Joo, no siinä sisällä tullaan hyvin.
Oho, se ei tee mitään damagea sille. Kyllä se tekee jotain, mut liian vähän. Joo, no, hyvä, että tuli tääkin testattua, että plasmakutteri eikä käyttää ase. Tai sitten se vaatii jotain ilmakehää tai jotain muuta turhaa. Ei, mulla on revolveri. Niin. No, pystyykö tuolla revolverilla ampuun? Pystyy, mä oon aikaisemmin testannut sen. Ai niin. Korjailen. Paitsi että mä en pysty korjaan, koska... Se puri. Onks Rami vielä hengissä? Oo, mä hengissä, mua purtiin vaan. Se on tulossa sisään keulasta se yksi. Ai. Saatto lähteä karkuun ehkä. Jos takatykki tornille pääsee. Onko sulla luodit loppunut? Joo. Siinä oli vain 6 laukausta revolverissa. Mut kyllä siihenkin sattu. No. Mä tuun sinne. Jes, mä synnyin! Jes! Mä elossa! Pois! Mulla alkaa olla tarvii maskin. Sitten vaan vaihdat. Huhhuh, se oli kyllä, se oli ikävä reissu. Sanotaan nyt niin. Joo. Onko se tota noin niin... Onkohan siellä... Hei, täällä on jopa... Medical Fabricatori. Mä tuun korjaamaan tota... Mikä tää on? Varmistuksesta. Tää rikki. Ainakin näyttää tässä. Huom... toi noin toi... Mä täällä jossain tota... Paska. Mä pääsit tuonne. On sullakin ongelmat. Noniin, katsotaas nyt. Joku on käynyt järsimässä minua. Tarvii aseita. Opiumia vois käyttää, morfiinia. Vertaa. Niin mä otin bloodbackia. Sä pääsit tänne? Joo. Jes. Meillä menee hyvin. 5 minuuttia kerkesä mennä. just. Oh! Otin morfiinia, nyt kaikki tuntuu huomattavasti paremmalta. By the by, mulla on happi loppumassa sitten, että niin. Joo. Tota, sinne oksygen generaattoriin vois viedä. Joo. Mulla on 2 tyhjää happiseilijää, mä vien sinne tästä. Joo, pistäkää vaan. Mä pistän puvun pois latautumaan. Ei tuolla missään tota... Welding toolia tai asetta. Joo, niitä welding toolia on vähän päin. Onks se mun niinku... Miten sä kuulet, niin tota... Onks se mun ruumiin... Resuumis ei oo enää tässä... Ei, mä heitin sen ulos. Ne ruumissa on ollut mun... Pavarata. Mä tiedän miten sä ruumis ryöstetään. Minä olen kapteeni, minä en tee sellaista. Mä heitin sut ulos varmaan kaikki ne kamoines. Voi olla. Täällä ainakin noita maskeja täällä komentosillalla, jos tota matteemina loppuu. Joo, voi. Ties, kariinia tainnutusaseeseen on. Täälläkin vähän vuotuu. No on täällä vähän sillä. Sellais nadisti. Kukku pitäis olla. Täällä on yksi jakoavain joku jättänyt asekomeroon. Yksi. Tarviiko joku jakoavaimen? En tarvi. Löytyy supplies kabinetista komentosillalta. Mä voin ehkä kipua Nikola. Okei, täällä on... Sun lootia on täällä generaattori. Tai siis on semmonen niinku tommonen kassi, johon ilmeisesti kun sä kuolit, niin on jäänyt jotain sun. Jo tuon generaattorihuoneessa kakkoskerros takana, niin näyttäis olevan aika paljon vettä ja se veden määrä kasvaa. Sen lisäksi se etumainen huone kakkoskerroksessa edelleen, siinä on runkorikki. Joo. Hetkinen. Mistä täällä on generaattorihuone? Henri, missä täällä on generaattorihuone?
Kuka kattoo komentosalan kartan, jos ette tiedä? Ihan vasemmalla kakkoskerroksessa. Niin. Mä laitan oksygengeneraattoriin tyhjiä hahmulloja. Nappu Black. Joo. Eli kakkoskerroksessa on etu- ja takaosa rikki. Sen lisäksi täällä on komentosilla etupuolella näköjään. Okei, okay, kapteeni alkaa korjaamaan. Huhhuh. Hetkinen, mä pystyn vaan kantaan tän. Minkä? Mä menen korjaan kakkoskerrokseen perän osemmalla. Miksi mä pystyn vaan kantaan? Boiler suitti, headsetti, ID card. Ei täällä ole muuta kuin boiler suitti. Mulla on se. Niin täällä on vaan niinku pelissä mun start niinku setup. Ei täällä ole mitään aseita tai mitään. Okei, siis nyt welding tooli tarvitaan. Joo, mä tarvin welding toolit itselle. Niin. Ja onko kukaan nähnyt sellaista? En oo nähnyt ylimääräistä. Sulla on yksi itsellä. Mä voin antaa kyllä, mä en nyt just tarvitse. Pystyykö sellaisen fabrikoimaan? Pystyy. Niin. Mitäks? Se voisi olla ihan hyvä idea. Joo. Mites mä menen, se? Mäpä menen katsomaan mun täytyy hakea happisäiliö, just menen katsomaan, ei tämä. Mulla on sulle happisäiliö, jos sä haluat. Ei tarvi, mä vaihdan tonne oksygengeneraattoriin, mä saan täältä. Oi! No niin, eli täällä pystyy ammuksia tekemään muun muassa ja vähän kaikkea tällä fabrikaattorilla. Ja mikä tarvittiin siis? Welding fuel tankki on muun muassa tossa noin. Etanolia ja alumiinia. Tarvii semmonen welding. Tuuli on steel bar ja plastic. Joo, steel bar. Joo. Mites jos ette tiedä, niin googlatkaa. Plastic. Ainakin noista ilmatankeista niin saa. Steel bar on hiiltä ja rautaa. Hiiltä ja rautaa. Okei. Mitä se on steel bari? Kato. No niin, hieno. Sitten se oli se toinen, oli löysin rautaa. Plastik. Tässä on valmiina, no niin kato. Löysin rautaa sulle. Mä tarvitsen. Mä voin tehdä tästä rikkaan sittenkin. Ei pääas sen kummalle. Se oli valmiina steel baria ja noin. Niin. Joo, tossa on rautaa tossa kierrätyslaitteessa. Eli welding torchin kanssa niin kun sitten kannattaa ammuksia tehdä. Joo. No mitä kannattaa? Welding fuel tankki. Joo. Eikö niitä vielä jossain? En mä tiedä, onko. Vai pitääkö nyt tehdä? Henri, onko welding fuel tankkeja jossain? En nähnyt. Mutta en oo ihan varma, oliks niitä siellä asehuoneessa vai. Musta mä näin jossain. Mä tarkistan. Alussa näin welding fuel tankkeja, mutta ei täällä ole asehuoneessa. Tosiaan muista missä. Joo, tää kannattaa käyttää tätä fabrikaattoria. SMG ja revolveriammuksia varmaan kannattaa. Joo, niitä tarvii. Mä ajattelin, että voisin tulla hakemaan jonkun aseen nyt samalla sitten. Tosiaan muulla ei ole asetta. Joo, siitä vaan. Ai niin joo. Sun täytyy päästää tuonne asekaappiin taas. Tää on kyllä vähän huonosti tehty systeemi, että vaan yksi ihminen pääsee asekkaan. Eikö sun kapteenin? Kapinan torjuu, mutta ei se kyllä alieneita torjuu. Joo, mutta kapina onkin todennäköisempi. Ei meidän kokemuksen mukaan. Tässä. Ota siitä joku itsellesi, ei, jos sinä ammuksia, niin teet uudestaan. Granaatin heiti oli kiva, mutta siinä on vain yksi granaatti kerrallaan. Käsikranaatteja saa kans ottaa. Ja sitten tossa on toi diving knife. Kapteeni joutui sankarimaisesti menemään aluksen ulkopuolelle, jotta pystyi ampumaan tuota rumaa önkkiä niin pistolilla naamaan. Joo. Yes. Haluatko sä ulos? 2, 3, 4. Minkä sä otit aseeksi?
SMG. Okei, eli tarvii ammuksia tehdä. Joo. Sitten ilmeisesti. Joo. On sinne vaikka. Jostain kuuluu... Joo, kuuluu. Edestä kuuluu tota alienia. Me ollaan vielä päästy... Mulla on nyt jotain health problemeita. Bite wounds, burn ja lacerations. Ei kovin vakavia. Konehuoneessa voi olla. Vasemmat huhto, joo. Joo, siellä on aika kova perässä. Perässä kakkoskerros. Kova vuoto. Joo, generaattori mistä on. Joo, generaattori ei toimi. Koska tarkistaa muotoa. No. Meillä ei ole myöskään virtaa tällä hetkellä, että jos ihmettelette, miksei laitteet toimi, niin se on sen takia. Siis, minkä sitä luotia tähän niin kuin menee sitten? Konepistoolin 4-5. 4-5. Niin se fabrikaattori ei nyt taida toimia ihan oikeesti sen takia, että niin kuin meillä ei ole virtaa. Sulla welding tulee. Mä en nähnyt siis vaan edes mitään optionia mihinkään SMG. Joo, okei. Täällä on räjähdys tapahtunut täällä fabrikaattorihuoneessa. Aha, hieno homma. Joo, eihän mulla on welding foilia katto. Niin. Tässä ei niinku vittu mitään tässä siis. Mäkin on tyhjiä. Mä voin taas sulle welding tooli, jos sä haluat, Nikola. Jos sä tarvit sitä. Se siksaa eikä jos... Pikainen tarve. No ei mulla ole pikasta tarvetta, en mä voi... No, niin, no. Kokeillaan. Mä oon diving suitia, voi tämmönen koi. Hei, täällä on welding tooleja. Missä? Mikä on täällä? Ootas. Mikä mä en... Onks tää kakkoskerros ihan vasemmalla vai ykköskerros vasemmalla? Reaktorista vasen huone. Joo. Niin se joka on täynnä vettä. Vaikka... Tää on täynnä vettä, joo. No okei. Okay. Korjaan, joo, täällä on welding tulee vaikka kuinka paljon. Kaks. Joo, kaks welding tulee. Siitä, joo, siitä vasemmalla. Noi. Hieno homma. Ja täällä on bensaakin jopa. Leak. Mä korjaan. Siis täällä oli. Joo, siitä vasemmalla. Siis se on vettä. Varovasti. On tää kyllä touhua. Persessä. Tää kyllä touhua. No sit tää nimenomaan. Huhhuh. Mulla on jakari, jos joku tarvii. Jossain kakkoskerroksessa vasemmalla vuoto. Joo, mä menen. Perässä. Hetkinen, siis ollaks me nyt siellä? Ja mä en tiedä missä mä oon. Mä oon täällä kakkoskerroksen perässä. Okei, okay, pohjassa näyttäis olevan siis. Eli juurikin täällä, missä Nikola on. Miks mä menen tajuttomaks, kun mä yritän tätä reaktoria? Onks sulla happea? On. Onks sulla... Tarpeeksi? Mulla on niinku... Healthit ei oo ihan täysillä, mutta mä en tiedä. Vai onks tää screwdriver jotenkin just? Mikä tässä on? Eikö nyt? No nyt se korjaa, joo. Niin mä edes näe, missä se vuoto on. Joo, okay. Kyllä on vaikeeta. On kyllä... Täytyy se reaktori nyt saada toimimaan, koska muuten me istutaan tässä karilla ja... Jep, ottaa, työn ottaa, alla. Tota, noin, niin kuin... Sain sen just korjattua. Mä vaihdan siihen puheenvuoron. Fabrikaattori on... Ja reaktori on...
Joo. Niin muuten toi on sillä, että älkää jättäkö tota sonaria päälle. Jos niin kun se äsken nimittäin oli äskösen virta katkoksen. Aktiivista sonaria vai? Aktiivista sonaria, koska ne möllit tulee sen mukaan. Okay. No niin, meillä on fabrikaattorit myös toimintakuntoisia. Pistäkää hei oksygen generaattoriin sitten noita pulloja kans sitten. Jaa. Se on kauan tossa virassa kestää. Mä haluan nähdä ton vikaraportin täällä. Ison päällä, mutta täällä ei näy toi kuvaruutu mennä, missä on vuotoja. Se on varmaan joku sit sähkölaite hajalla, jos ei näytä sitä. No joo, mä, jos sä katot tänne eteen, niin täällähän on akkuja, jotka on rikki muun muassa. Mä voin tulla korjaa heti, kun mä kiireetän. Se vaatii mitä. Ei, kyllä näissä on virtaa. Kyllä nää pitäis olla ihan, ainakin näyttää noissa tota noin, niin ok. Joo. Status. No meillä ei ole vaan reaktoria toiminnassa. Hetkinen, pitäis olla. Katsotaas vielä. No kun ei ole. Kun hetkinen. Täällä on ainakin, täällä on output, kaikki paskana. Output low. Tää on kyllä päällä, mutta tää näyttää, että output low. Tässä, onks tää nyt sitten kakkoskerros vai kolmoskerros? Taitaa olla kolmoskerros. Täällä ihan vasemmalla on tota noin, niin kaikki paskana. Nää junction boxit. Aa, okei, no se saattaa selittää asiaa. Nolla. Low, sanopa suurelleen, Nikola. Joo, ihan kaikki. Vasemmalla generaattorihuoneen yläpuolella. Onks tää nyt sit kolmas kerros? Kaikki paskat. Okei, okay. Onks siellä jakoavaimia jossain? Vai onks se niinku, onks se Henri homma? Mulla on, no mulla on yksi itsellä. Mä voin antaa sen. Mä oon komentosillalla. Okei, okay, mä tuon. Täällä on kaikki hajalle, no. Noni. Nonni. Mannes. Joo, siinä on laatikossa sun vieressä. Jakoavain. Näitä ei pysty jakoavaimella, nää tarvii ruuvimeissä. No, siellä oli ruuvimeisseleitä myöskin, että... Mitä sä korjaat sen nyt? Ruuvimeis, screwdriver. Älä nyt vittu siihen mene! Mitä sä tuhaat? Missä oli screwdriver? Ainakin siellä saattaa olla, ei kun joo, en noin paljon mainitsi. Minä soitan harmonikkaa. Kuulerpukosta ei tullut. Kato, vähän työpaikan ilmapiiriä paremmaksi. Joo. Mutta... Tuota paranoid. Niin generaattori huoneessa. Typing sword. No niin, työmiehille musiikkia. Tämähän hoituu. Älä kuole. Mitä sä oot tekemässä? Kuoleminen on muuten kielletty sitten. Mulla on onneksi vakuutus, niin mä sytyn uudelleen 4 minuutin päästä. Täällä on kakkoskerros edelleen täynnä vettä, että... Joo, mä käyn tarkistamaan kohta pupun. Joo. Sitten kun sä oot saanut korjattua ne virrat, niin se olisi kiva saada se pumppu toimii. Joo. Ainakin hei, voisit sieltä... Niin muuten. Hei, Henri, tarvitsee tää apua korjaamiseen. Tää on kaikki rikki, että kyllä sä tarvii. Joo, tuu korjaa näitä. Anta. Joo, mä tarvitsen screwdriverin sitten. Joo. Älä tippu sinne! Mitä sä teet? On kyllä niinku siis... Niin, siis... Mä oon kyllä tettiläisiä kaikkea. Täällä on tota noin screwdriveri niin reaktorin vieressä kaapissa.
Reaktori tosin kyllä toimii. Ihme kyllä. Nyt nää on nyt korjattu nää itseasiassa nää kaikki sähkökaalit. Joo. Joo, nää on korjattu. Eli kaikki kunnossa Nikola. Mä käyn vaihtaa. Täällä on dekonstruktori ja fabrikaattori rikki muun muassa. Tule. Joo. Mä tarvin kyllä uuden happisäiliön. Mä käyn keisit, mä tuun korjaan ne sen. Oksygenegeneraattorissa on itseasiassa yksi. Nää taitaa olla jopa siellä, yksi täynnä. Tai kaksi siellä täynnä. Saattais olla joo yksi täynnä, joo. Mä haen ylhäältä tuotamista. Täällä on melko hurja tilanne. Tää weldingissä kestää kyllä ihan helvetin kauheesti. Mutta se mulla riittää toi virta tähän. Jos niin tänkin näin. Joo, mä otan täällä yhden tota noin ainakin. Mä hoidan nyt kumpun tähtä nyt kuntoon, niin tätä vasemmalta. Sitten saadaan sitä vettä. Yksi pois. Verkas. Täällä on pumput rikki ykköskerroksessa takana. Yksi pumppu korjattu ainakin tuosta. Joo. Yksi pumppu korjattu. Missäs muualla? Tässä on nyt alempana korjattu. Joo, se on se takana niinku ykköskerros, niin on. Joo. Joo, se right, siellä on, mä korjasin siellä ne fabrikaattorit ja muut, mutta ne on. Joo. Okei, yritetään mä vuoteen. Mä yritän saada tän nyt liikkeelle vähän, niin ei ole enää karilla. Joo. Ne jos moottori on kunnossa. Toi kallio varmaan kans aiheuttaa damakeita. Joo, mä yritän nostaa sitä hivenen. Tää ei liiku mihinkään. Ai. Jos kakkoskerroksen niin kun ensin etummainen huone saatais korjattua. Siellä on runko rikki. Keulassa siis. Keula kakkoskerros niin se on mennä sinne saman tien. Joo, se kannattaa veldata kuntoon, koska siis sitten tää sais niin kun sen verran kevyeksi, että sais pois karilta. Joo. Kakkoskerros, tää on kolmas. Älä mene siihen! Enkä mä nyt klikannu sitä ovea. En mä klikannu näköjään sitä ovea. Mä en saa pelata tätä peliä. Avaa! Ykköskerroksen vasen korjattori, tää fabrikaattorihuone on kunnossa. Mahdollisesti pitää mennä ulos korjaamaan. Reaktorissa on jotain häikkää. Niinhän siinä on ollut. Miksi tää menee tää reaktori niinku uudestaan huonoksi? Vähän väliä. Voi olla nyt jotain vikaa tossa sähköjärjestelmässä. Mä oon sisältä ainakin korjannut sen. Reaktori on nyt korjannut, niin korjattu. Se on punaisena, eli varmaan täytyy sun sukeltaa ulos ja joo, tosiaan korjata se siellä. Joo, mä tarviin vaan sitten tuoreen happisäiliön. No siis nyt on oksygenereittorissa on ainakin pari. Siinä on kolme tällä hetkellä oksygenereittorissa. Se kolmas on sitten täyttämässä. Nyt on suoraan tornissa vuoto. Suoraan tornissa vuoto ylhäällä. Okei. Eli mutteri sinne torjumaan, siellä on todennäköisesti alieni. Niin mulla on nyt täys happi. Mulla sitten on asetta, mutta on puukko, että jos te haluatte priskeä. Tavatte puukolla niin sitten. Selvä. Mulla on nappungani ja stun peittoni, että jos haluat haluat semmoista. No, jos kerketään, niin niinku mulle käy huonosti. Täällä on stungan löytyy tuolta asevarastosta. Missä Nikola on? Täällä missä on nää diving suitit. Mä joo, korjan täällä tätä alienrikkoa tätä mun. Okei, okay, niin mä tuun sinne. Mä voin päästä sen sisään ja sä voit ampua sinne. Joo, mä yritän tykeillä tukea teidän toimintaa. Siinä on kaksi niitä. Okei, se on. Yksi kuollu. Hei, Nikola, mä hoidan. Tykitorneilla. Okei. Kun tässä on just se, kun tää vaatii niin paljon miehistön työitä tää alus, niin ei muuten
Kato, ei ehdi olla niinku päivystämässä täällä tykkitornissa. Joo. Joo. Totta. Mut siis mun mielestä ne on ajettu nyt pois. Aika hyvin. Kaks nyrkyttää etu. Keulassa kuuluu, joo, keulassa on joku. Joo, keulassa on, siinä on yksi, mutta se otti osumaa juuri. Onko turvallista mennä tota noin niin? Nyt on turvallista taas. Mä en pääse ulos täältä. Onko mulla, ei mulla valtuuksia täällä vai? Mihin? Niin. Eikö siinä on nappi, mitä sun pitää taas painaa? Siinä lukee unauthorized actions. Mitä onkin? Jaa, niin se nyt on tyyppinen. Okei, okay, sit. Niin. Sitten. Joo, mä menen tota noin sinne keulaan nyt. Niin. No, aina nyt siihen. Hattu, tossa onkin vähän. Keulassa kuuluu edelleen alienin. Että mä en tiedä. Se on varmaan jossain kuolleessa kuulossa. Okei. Okay. Joo, siinä on keulassa joku. Joo. Paska. Mä en oo hirveen kyllä kuukolla oikein, mä en oo ihan tota varma tästä. No, sitten voidaan odottaa, että se tekee niinkun... Mulla on harppuunkani, jos haluat. Niin. Joo, jos sä pääset tänne ampumaan sen, niin ilman muuta tuu vaan. Missä oot? Tuu keulaan vaan. Kakkoskerroksessa. Siis ulkopuolelle. Vai? Jaa, sä oot... Aa, no okei. Okay. Aiot sä mun ulkopuolella? Joo, mä tässä... Aa, okei. Okay. Tämä täytyy tehdä koko ajan. Okei. Okay. Joo, mä tuun tota sisälle. Siellä olisi yksi stangani ladattuna, niin asevarastus. Joo, tota... Niin. Mä yritän ampua tota... Yksi alieni nokattu tosta yläpuolelta. Missä sä, Henri, olit? Mä oon nyt kakkoskerroksessa vasemmalla. Reaktori... Ei ku... Joo, täällä, nyt mä oon kolmoskerroksessa. Täällä komentosilla. Ja voisiko joku korjata tän kapteenin näytön? Mä korjaan. Heitä mulle se... Joku puu. Harppuunkani. Joo. Jees. Sitten... Kiitos. Korjaan nyt sen tuota. Joo. Sitten pulloja vaan niinku oxygen generatoriin. Ja korjatkaa kaikki laitteet. Sitten kun me ollaan liikkeellä, niin mä vien tämän keskelle. Ollaan liikkeellä itse asiassa, eli niin kuin yes, me ollaan pois karilla. Joo, mä lähden ulos nyt. Pumppu toimii. Yes. Miksi mä lähden ulos, kun jos mä ollaan liikkeellä? No voi jumalauta! Mitä kävi? Eihän tässä nyt on mitään järkeä. Mikä? Mitä sun piti tehdä? Miksi mä lähden ulos, jos me ollaan kerran liikkeellä? Niin, okei, mä tuun hakemaan sut takaisin. Mitä sä olit menossa tekemään? Korjaan sitä keulaa, se projekti, mikä mulla tässä on ollut. Meillä on muuten keulassa vuoto. Keulassa vuoto, sieltä tulee lisää alieneita. Sä olet varmaan toi iso dotti tuo ylhäällä. Meillä on tilanne se, että me nyt vajotaan alaspäin, niin Nikola, jos sä suoraan alas uit, niin me ollaan taas karilla siinä. Et niin kun, tämän parempaa en, mutta siis sun pitäisi pystyä tänne sukeltamaan. Meillä on etukannessa keulan tykin etupuolella on taas yksi. Mulla on loppua pikku. Onks mulla edes? Ei mulla enää täyttää happitankki. Oi. Onks vähän kuinka pitkän matkan päässä? Tässä alatakin on menossa. No siis, mun mielestä sä oot tulossa aika hyvin meitä kohti. Mä oon just nyt tässä. Joo, mä... Hei, Nikola, sut saat, joo. Joo, hyvä. Mä ammun mut saman tien. Haluut sä, et mä ammun sit? Joo, siinä on etukannella. Tuu sisään, hengitä, sitten ota ase ja mene tappamaan toi, mikä on tossa
meidän etukannetta kantaa nylkyttää. Tervetuloa takaisin. Welcome to life. Joo, mutta meillä on tilanne on huonontumassa. Meillä on se etunokka edelleen rikki. Joo. Mä korjaan sähkölaitteita, niin jos niinku loppuu, sit hoitaan sen. Onks sulla asetta? Ai mulla. Nikolalla, onks sulla asetta? Onks mä nyt veden alla vai... Mikä... Mistä? On mulla tyhjä ase. No mulla harppuun kai. Missä onks oli se, alla? Onks siellä harppuuna ja harppuuna tosi? On tässä vielä. Joo. Missä oli... Okei. Okay. Viimeisesti keulassa oli jotain. Joo, keulan tykin edessä on yksi joka nylkyttää. Mä en pysty vaikuttamaan siihen. Joo. Mä pystyn, jos sä saat houkuteltua sen, niin mä pystyn ampumaan sen tykillä, mutta... Niin. Joo. Mulla ei sitten sukelluspukua. Tarviko ota sieltä sukelluspuku. Mutta tietääkö Rami, että miten fuelrodeja pystyy täyttämään? Onks meillä fuelrodit loppu? Ei oo vielä, siis tossa on yksi vielä jäljellä, mutta ajattelin vaan tälleen niinku ennakoida, että... jos me käytetään vähemmän virtaa, kai, en tiedä. Vai pystyykö, ei kun niitä pystyy craftaan. Niitä pystyy craftaan, joo. Joo, mäpäs teen, koitan craftata lisää. Mikä eli, tilanne, Nikola? Meillä on muuten keskimmäinen vesitankki niin kun ottamassa vaurioa jostain syystä. Kukku vai? Vesitankki. Siis ykköskerros, toinen huone. Onks Nikola okay menossa ulos? Mikä tilanne? Mitä Nikola tilanne? Onks oikein okka sitten täynnä? No niin, se piti vaan laittaa tuohon oikein. Joo, se on miten se toimii. Jes. Täältä kuuluu. Nyt tosiaan niinku pitäis toimintaa tapahtua tai muuten me ollaan kuolleita. Joo. Joo. Tossa on toi puoli tuntia saanut hakata tätä etukantaa, toi yksi. Et niinku. Joo. Se on mä oon niinku sun takana sitten. Yes. Joo. Tää on vähän siis pohjalla. Se on sisällä on kaikki ehjää. Niin siis tuo... Se on se ulkorunko luultavasti rikki. Okei, Nikola, mikä tilanne? Täällä on kaikki. Vesi laski vähän nyt. Okei, mä tarvin jonkun hoitaa sen alieni nyt etukannelta. Pystyks Nikola tekee sen? Mä menen. Niin, etukannelta siis ulkopuolelta. Mä voin käydä nyt, jos ei lähdetä liikkeelle, niin mä voin... Joo, mä tekemään. Nyt oon. Meillä on tällä hetkellä mehtää mihinkään menossa. Mitä? Mä heitän sulle stungani. Joo. Ja kun siis tuntuu keitto, niin ota tosta toista maa, ota. Niin ota toi. Sä et pystyt sille tainnuttaa niitä. Hei alieni! Tässä meidän alapuolella. Okei. Elikkä ykköskerros vasen kulma. Siellä tuntuu keitto, niillä voi lyödä niitä alieniä, elikkä joo. Mumma maa alieni, mä nyt... Suoraan puolella. Mulla on käsikranaatti. Mä pidän Burning Toolilla meitä hengissä, tai siis... Joo, sit varataan alienia. Se menee tajuttomaksi sillä stumpeittelyllä, no, sillä voimis finishaa. Hyvää työtä. Hoidelkaa. Mä kuolin. Ai. Tuu vaan ulos. Kuulit sä? Kuoli. Mulla ei oo asetta. Water pressure crushed. Eikun niin sä kuolit siihen, joo. Joo. Varo Nikola. Oh. No, te pärjäätte siellä, varmasti. No. Yritetään kovasti. Tarvin happea. Joo. Mä kätin pandaken tossa äsken. Joo, mulla loppuu happi. Ei kun mulla tossa vielä vähän. Tossa oksygentaa. Mulla on kans yksi tää happi. Onks sulla täysinäinen happi? Oo. Heitä mulle sulle yksellä. Haluut sä? Sulle yksellä. Haluut sä? On siinä... On. Ni-
niitä täysiä hengitys pulla, ilmapulloja jossain? Ja tota, joo, mulla on. Mä otin kaikki tuolta. Joo, sielläkin on. Siellä on tosi paljon siellä, missä on pukuja. Okei, okay, hienoa. Oksygen kaikki happipullot tota, pois. Että ne ei varmaan enää kannata tulla, niin tota, mulla on sit niitä happipulloja tykkäästi. Mä tuon tänne tätä tiiltä. Okei. Okay. Okei, okay, tiiltä tarvitaan liidiä ja uraania, niin tota sit meillä olisi... Pystytäänköhän me noista craftaamaan? Katsotaas nyt. Lyijyä ja uraania. Rautaa löytyy. Steelbaareja pystyy craftaan joo. Niinku karbonista ja eli hiilestä ja tosta raudasta. Joo. Onks uraani on sit niinku... Sehän on niin, eks, niin, niinku oikeassa jälkeen elämässä se on niinku resurssi. Tää pitää niinku louhia ilmeisesti, koska... Sitähän ei voi silleen... Mitä? Mä oikees. Kyllä täällä vuoto on taas, että... Täällä on vuoto jossain alhaalla. Jossain ensimmäisessä kerroksessa varmaan noita tankkeja. Mikä nyt sitten onkaan taas niinku... Joo. Joo. Pitäisikö meidän nyt hylätä tää joo. alus ja... Hylätä alus. Sinne. Joo, tässä... Ei mennä muuten happi säiliö. Joo, vaan. Okei, mä otan sitten mukaan tätä happi säiliö. Eli... Ottakaa mukaan mitä tarvitsette ja tota noin niin. No niitä, no niitä pannekeita jostain syystä. Mä en tiedä miten se auttaa. Teetään nyt kumminkin. Bloodlossia voiko sitä käyttää? Tiiä. Käytin kumminkin. Kyllä. Oi oi oi. Joo, happea vaan täyteen. Aika lailla joo, plasman kutteri sitten jollekin. Ai voitto. Lemmistö yritetään tuosta kalliosta jotain niinku... ...raania tai jotain. Ja vois kraftaa. No siis... Paras mahdollisuus on kello 200-400 metrin päässä oleva alus, missä on... Missä on tota noin niin... Siellä on ainakin jonkinlainen, se on hylky tai joku tukikohta vastaava. Niin, niin tässä on kaksi skuutteria, niin lähette siihen suuntaan ja mä lähden uimaan perässä. Ottakaa aseet mukaan ja sitten vaan menoks. Tässä ei enää kannata hirveesti jahkailla. Ottakaa reilusti ilmaa mukaan, ja, koska se tulee olemaan niinku rajoittava tekijä. Aseet ja sitten plasmakutteri ainakin toiselle. Miksi oli tuo plasmakutteri? Mä oon jumissa. Otan VR-jäljellä. Ja... Otan Nikola sää plasma. Joo. 418 metriä kellokauteen. Mistä sen sai? Missä oli plasma? Eroottori. Ylhäällä piti olla, mutta jos et sä löydä, niin ei nyt löydy. Ylhäällä. Joo, joo, okei. Okay. Nyt mennään. Jos ei löydy, niin, niin sitten... Joo. Ei löydy. Mati Underwater Scooteri. No, yes. Nyt ei varmaan kerkeä enää. Joo. En osaa sanoa. Mitä enää missä. Mennään. Let's go. Seuraan Raminusia. Hitut, mennään sitten. Joo. Let's go. Jees. Sukellus soihtuu mulla kädessä. Muistakaa ottaa tota...
Underwater Scooter. Ei mulla oo, kun en mä löytäny semmosta. Se on tässä kaapissa, minkä edessä mä oon. Otat siitä. Siellä on yks enää. Joo. Nää sukellussoidut on aika käteviä, mutta... Sitten vaan menoks. Vaan kello 2. Menkää vaan edeltä. Joo. Vähän ehkä ylemmäks. Tuota, joo, 2:30. Se on suunnilleen oikein. Niin se on 400 joo. metriä, eli se on kohtuullisen pitkä matka, mutta niin kuitenkin. Joo.